Tällä kerralla on esillä Jumalan johdatuksen 5. tutkistelu sen jälkeen, kun tästä asiasta alettiin näinä tiistai-iltoina puhua. Nyt on esillä sellainen asia kuin johdatus profetian kautta, ja on ehkä alkuun syytä huomauttaa, että tämä hengellinen elämä on luonteeltaan tuollaisen suuren valtaväylän kaltainen. Huolimatta siitä, että tie on kaita, niin sittenkin siinä on ihmisten moninaisuudesta ja kokemuksien moninaisuudesta johtuvaa avaruutta ja monta kaistaa. Siitä syystä se, mitä sanotaan Jumalan johdatuksesta, niin se aina jonkun verran riippuu tästä sanojasta. Se on minun näkökenttäni, eikä välttämättä tarvitse olla jonkun toisen näkökenttä täsmällisesti samanlaatuisena. Nimittäin puhuttaessa niinkin valtavista asioista kuin iankaikkisen Jumalan johdatuksesta vähäisen ihmislapsen elämässä meidän maan matosten, jotka olemme kuin tomuhiukkasia maailman kaikkeudessa, niin puhutaan valtavan suuresta asiasta. Ja on pätevää syytä epäillä, että asia kokonaisuudessaan käsitettäväksi on meille ylen vaikea. Sen tähden me selitämme sitä asiaa ja katselemme sitä asiaa niistä lähtökohdista, mitä itse kullakin on. Ja tietenkin tämän kaltaisen asian esittämiseen aina vaikuttaa, niin kuin sen kokemiseenkin, lähinnä se, kuinka laaja käsitys tästä asiasta on ihmisellä Jumalan sanasta. Huomataan jatkuvasti puhuttaessa Jumalan johdatuksesta, että joku koettuaan Jumalan johdatusta arvelee, että kaikkien toisten pitäisi kokea sitä suunnilleen samalla tavalla kuin minäkin olen kokenut. Jos siihen löytää vielä Raamatusta 2-3 jaetta tueksi, niin se näyttää sitten ainoalta ehdottomasti oikealta. Ja kuitenkin on totta, että Raamattu on valtavan laaja teos, kirjakokoelma, jossa kerrotaan monien ihmisten kokemasta Jumalan johdatuksesta. Ja sitten meitä on sitten Raamatun päivien ollut miljoonia, taas miljoonia, jotka olemme kokeneet tätä johdatusta kovin eri tavalla. Ja myöskin meidän kokemuksemme näissä asioissa sanelevat jotakin siitä, mitä me näistä puhumme, sillä yksi kokee Jumalan johdatusta yhdellä tavalla ja toinen toisella tavalla. Sitten on vielä olemassa sellainen asia kuin ihmisen persoona. Persoonallisuus, se vaikuttaa aika paljon siihen, millä tavalla tästä asiasta puhutaan ja esitetään, niin että kyseessä on monipuolinen asia, joka ei millään tavalla ole yksiselitteinen. Ja asian luonteesta johtuen jokainen joutuu näissä Raamatun opillisissa asioissa suorittamaan tarkistuksia kulkiessaan eteenpäin. Tulee sellaisen kohtaan, että huomaa, että entinen käsitykseni kaipaa jonkinlaista tarkistusta, toisinaan täydennystä. Toivon, että tämä esitys, joka nyt tässä on meneillään, saisi olla, ellei nyt muuta, niin ehkäpä tarkistustilaisuus ja jos mahdollista täydennystilaisuuskin. Minulle itsellenikin tietysti ennen kaikkea, joka tunnen tarvitsevani tässä suhteessa paljon Jumalalta armoa, sillä olen vakuuttunut, että huomispäivän johdatuksessa, jos huomispäivän näemme, ei tähän päivään asti koetut asiat ole mitään ehdottoman päteviä, sillä me emme tiedä, mitä hän aikoo huomenna tehdä. Luen täältä ensimmäisestä korintolaiskirjeestä 13. luvusta muutamia ajatuksia alkuun, 9. jakeesta lähtien. Sillä tietomme on vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Mutta kun tulee se, mikä täydellistä on, katoaa se, mikä on vajavaista. Kun minä olin lapsi, niin minä puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja minä ajattelin kuin lapsi. Kun tulin mieheksi, hylkäsin minä sen, mikä lapsen on. Heti alkuunsa on hyödyllistä lukea tämänkaltainenkin tieto profetoimisesta, ennustamisesta, joksi sitä suomen kielellä oikein sanotaan,
sellaisestakin, jota meidän keskuudessamme kuullaan, se on vajavaista. Raamatun ilmoituksen mukaan näin on. Ja tässä ilmenee myöskin sellainen asia, että näistä asioista yleensäkin, nimittäin hengellisistä kysymyksistä, voidaan ajatella lapsellisesti, riippuen ihmisen hengellisestä ikäkaudesta. Sitten voidaan aikuistua, mutta täysi-ikäisyyden täyden määrän saavuttaa ihminen vasta tästä maasta lähdettyään siihen maahan, missä vajaa lakkaa. Mutta surkeaa olisi toisaalta, jos tällä matkalla, varsinkin jos se kestää muutamia kymmeniä vuosia, ei tapahtuisi minkäänlaista kehitystä lapsen kengistä poispäin. Kun näitä apostoli Paavalin sanoja tässä lukee, niin ihmetellä vain täytyy, mihinkä määrään hän oli kehittynyt, koska hän sanoi itsestään ja omistakin kokemuksistaan, että tietomme on vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Ja kyseessä oli sentään mies, joka oli Jumalan salaisuuksien talouden hoitaja enemmän kuin kukaan toinen seurakuntatalouskauden aikana elänyt tai mahdollisesti vielä elävä ihminen. Kun lähdemme tästä lähtökohdasta, niin tämän kaltaista meille erittäin arvokasta asiaa, paljon käytössä olevaa asiaa, jonka profetoiminen muodostaa, me lähestymme tietyllä varovaisuudella. Ja varsinkin niiden ihmisten, jotka tämän kaltaisia lahjoja käyttävät, niiden tulee olla vielä varovaisempia kuin muiden. Ja mielestäni on erittäin terve lähtökohta tämä, mitä hän sanoo, että meidän profetoimisemme on vajavaista. Mutta siitäkin huolimatta se on profetoimista. Siitäkin huolimatta se on Jumalan hengen ilmaus. Se, mikä siinä on vajavaista, on tietenkin ihmisestä, jonka kautta tämä sanoma esille tuodaan. Kaikki, mikä tulee Jumalasta itsestään, on lähtökohdassaan täysin täydellistä, erehtymätöntä ja oikeaa. Mutta meidän kauttamme ulos tuotuna siihen tulee aina omia tiettyjä inhimillisiä vivahteitaan. Parhaimmassakin tapauksissa aina jonkun verran. Kuitenkin lähestymme tätä asiaa varovasti siitä syystä, että me emme halua missään tapauksessa koroittaa sen kaltaista asiaa kuin profetoimisen lahjaa yli sen kohtuullisen määrän, minkä Raamattu sille antaa. Ilmestyskirjan 19 ja 10 mainitsee lopussa tätä jaetta näin. Sillä Jeesuksen todistus on profetian henki. Tämä sanonta merkitsee sitä, että tässä kirjassa, nimenomaan ilmestyskirjassa ja laajemmalti ottaen koko Raamatussa oleva Jeesuksen todistus on sellainen todistus, jonka inspiraatio on lähtöisin profetian hengestä, pyhästä hengestä. Sitä tahdotaan sanoa tällä merkillisellä ilmoituksella. Ja jos me ajattelemme esimerkiksi ilmestyskirjaa, niin 1. luvun 2. jae sanookin, joka tässä todistaa Jumalan sanan Jeesuksen Kristuksen todistuksen, kaiken sen, minkä hän on nähnyt. Kirjoittaja siis puhuessaan asiasta Jumalan hengen innoittamana ja vaikuttamana suurien näkyjen keskellä ja ennen niitä, tahtoo sanoa, että se Jeesuksen Kristuksen todistus, joka on ilmestyskirjassa ja joka on yleensä Raamatussa, meidän pyhässä kirjassamme, niin sen tuollainen toimeenpaneva voima ja aikaansaaja on profetian henki. Jeesuksen todistus on profetian henki. Ja on erittäin merkittävää, miltä kannalta me lähestymme yleensäkin profetian henkeä ja profeetallista lahjaa. Sillä jos me oikealla tavalla tätä asiaa lähestymme, sen oikein käsitämme, niin meillä on kaikki mahdollisuudet saada oikeaa johdatusta profetian kautta. Mutta jos emme lähesty oikealla tavalla, niin on todennäköistä, että me alamme juoksennella profetioiden perässä. Kalastamaan niitä joka mahdollisesta paikasta ja rakentamaan koko elämämme hengen sanomien varaan. Ja sen kaltainen elämäntyyli on epätervettä. Siitä syystä olen tähän alkuun ottanut tällaisen Raamatun kohdan, koska tässä nimenomaan todistetaan sama asia, jonka Jeesus omille opetuslapsilleen toisilla sanoilla esitti. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa, sen jakeessa 26, ensiksi sanoessaan näin.
Mutta puolustaja Pyhä Henki, jonka Isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikkia ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Pyhän Hengen ensisijainen tarkoitus ja tehtävä tässä toiminnassa, kun hän välittää meille sanomia, joko menneistä tai tulevista asioista, on aina ottaa Jeesuksen omasta, eli siitä, mitä hän sanoi. Ja mitä sitten myöhemmin on kirjoitettu hänen täältä lähtönsä jälkeen, Pyhän Hengen vuodatuksen jälkeisenä aikana. Tätä asiaa Jeesus vielä sitten seuraavassa tai luvussa 16 samaa evankeliumia täydensi näin, jakeessa 13 ja 14. Mutta kun hän tulee totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevaiset hän teille julistaa. Hän on minut kirkastava, sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Tämä sanonta, että Pyhä Henki ottaa Jeesuksen omasta ja julistaa teille, se tarkoittaa sitä, että Pyhä Henki ottaa hänen sanastaan. Jos esimerkiksi puhutaan Herran Jeesuksen tulemuksesta tai tulevan maailmanajan tapahtumista, niin missään tapauksessa ja koskaan ei Pyhä Henki esitä mitään sellaista asiaa päälinjaisesti, joka olisi ristiriidassa Raamatun ilmoituksen kanssa. Sen tähden tulevista tapahtumista ei tarvitse lukea ihmisten arvailuista ollenkaan mitään, sillä se, mitä meidän tarvitsee tietää tulevista tapahtumista maailman yleisessä historiassa, niin se on ilmoitettu Raamatussa, ja sieltä Pyhä Henki ottaa kaikki ne sanomat. Jos siis joku sanoo täällä hengen vaikutuksesta joko puhuen kielillä tai ilman kieliä, että valmistautukaa Herran tulemukseen, että hän tulee pian, niin tämä hänen tietonsa on kotoisin Raamatusta. Ei hän saa sitä suoraan taivaasta, se on tullut häneen jo aikaisemmin. Koska se on opillinen kysymys. Ja tältä kannalta ymmärrettynä me käsitämme, että useat hengen sanomat, ne ovat aivan samanlaisia kuin sanan saarna. Ne ovat luonteeltaankin sellaisia, että niiden pitää perustua Jumalan sanaan. Pyhä Henki ottaa Kristuksen omasta sanasta, pyhistä kirjoituksista, ja hän jakaa meille. Ja tämän kaltainen profeetallisen hengen vaikutus, se on hyvin ilmeistä. Ja nimenomaan onkin asia niin, että varsinainen profeetallisen lahjan käyttö on sellaista käyttöä, että ihminen profetoi äidinkielellään. Kaikki Raamattua tuntevat henkilöt tietävät tämän, että henkilahjojen luettelossa on profetoimisen lahja. Ja se merkitsee sitä, että profetoimisen lahja on omalla äidinkielellä suoraan tapahtuvaa profetoimista ilman mitään kieliä. Se on profetian lahja. Se, että sen kanssa melkein samanarvoisena toimii sitten lahja selittää kieliä, on asia erikseen, mutta niin kuin aiemminkin olen ehkä täällä maininnut, niin yli 30 vuotta seurattuani näitä asioita olen tänään vielä täysin vakuuttunut, että hyvin laajassa mitassa selkeää ja tervettä profetoimista tapahtuu silloin, kun evankeliumin julistajat, miehet tai naiset, joutuvat profeetalliseen henkeen ja kesken saarnojaan alkavat profetoida, vaikka tarvitaankin jonkinlainen asiantuntija kuitenkin, joka ymmärtää, että nyt sellainen lahja on käytössä, koska yleensä on luultu, että profetoimiseen liittyy kielillä puhuminen. Mutta se johtuu vain tästä vajavaisesta tiedosta. Ja olen täysin vakuuttunut, että profeetallinen henki ja profeetallinen lahja vaikuttaa erittäin laajassa mitassa Pyhällä Hengellä täytettyjen ihmisten keskuudessa juuri sanan julistajien kautta. Me saamme siitä jatkuvasti todistuksia. Toiset ovat tyrmistyneitä, toiset ovat kiukkuisia, toiset ovat murtuneita siitä syystä, että saarnaaja on puhunut heidän salaisuutensa tai evankelista, ja he ovat täysin vakuuttuneita, että se puhuja ei tiennyt heidän yksityisasioistaan. Kuinka se muuten olisi ollut mahdollista, ellei siinä ollut profeetallinen henki,
joka otti sanasta aiheen ja paljasti tämän ihmisen tilan. Vaikka se oli vain tavallisen sanan julistuksen yhteydessä, ja kun joskus kuulemme ihmisten sanovan joissakin seurakunnista, voi jos meilläkin olisi profetoimisen lahja käytännössä, niin minua melkein hymyilyttää sisäänpäin, kun satun tuntemaan saarnaajan ja tiedän, että hän aika usein profetoi saarnatessaan, mutta ei puhu kielillä. Mutta ihmiset ovat yleensä taipuvaisia typistämään hengen toiminnan omien ajatustensa mukaisiin kaavoihin. Todellista profeetallisen lahjan vaikutusta on pyhällä hengellä täytettyjen ihmisten seurakunnissa erittäin paljon, eikä turhaan apostoli Paavali sanonutkaan, että tavoitelkaa hengellisiä lahjoja ennen kaikkea profetoimisen lahjaa. Hän antoi sille erittäin suuren arvon, ja se onkin silmiin pistävä ominaisuus karismaattisen liikkeen piirissä, erikoisesti helluntai-herätyksessä, joka myöskin on näiden henkilahjojen kannalla oleva liike ollut alusta lähtien ja oikeastaan siitä syystä syntynytkin. Tämän kaltaisen profeetallisen lahjan vaikutus on ilmoitettu Raamatussa hyvin selvästi. Sen tähden on tarpeen lukea, että me odottaisi tältä lahjalta jotakin sellaista, pääasiallisesti sellaista, joka ei kuitenkaan ole pääasiallisesti tämän lahjan vaikutus. Mehän olemme luonnostamme uteliaita. Ja me haluaisimme, että profetoimisen lahja selittäisi meille kaiken, mitä tulevalla viikolla ja seuraavassa kuussa ja seuraavana vuonna tapahtuu, mitä tapahtuu kansainvälisessä politiikassa. Ja meillä on uteliaisuutta vallan mahdottomasti. Mutta tämä profeetallinen lahja, josta Uusi testamentti puhuu, ei se ole ensisijaisesti mikään maailman poliittisten ristiriitojen selittäjä tai meidänkään henkilökohtaisen elämämme tapetille tuo niin, että me tiedämme kaiken etukäteen. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 14 ja 3 sanoo, mitä se on. Erikoisesti tässä luvussa, jossa henkilahjoja selitetään, niin tässä sanotaan, mitä profetoiva tekee. Mutta profetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi ja kehoitukseksi ja lohdutukseksi. Varsin selkeää. Siinä ei ole siis mitään sellaista erikoisuuden tavoittelua, vaan siinä on 3 selkeää yksinkertaista asiaa. Hengellinen rakentuminen on ensimmäinen. Kaikkialla siellä, missä profeetallinen henki ja profetian lahja vaikuttaa, siellä ihmiset tulevat rakennetuksi. Ja tämä rakentuminen tapahtuu lähinnä siitä, että Jeesuksen todistus on profetian henki. Ja pyhä henki aina kirkastaa Kristusta. Mehän emme muutoin voikaan rakentua hengellisesti kuin Kristuksen tuntemisen kautta. Siitä syystä tässä profeetallisessa lahjassa on ensimmäiseksi merkitty tämä, että profetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi. Tämä on erittäin hyvä, oikeastaan tuollainen arvostelun lähtökohta. Todellinen profeetallinen lahja rakentaa seurakuntaa, mutta inhimillinen into saa seurakuntalaiset kiusaantuneiksi. Siinä on huomattava ero. Joka on syytä meidän huomioida. Sitten sanotaan myöskin, että puhuu lohdutukseksi. Usein me huomaamme nimenomaan, että profeetalliseen lahjaan, olkoonpa se nyt sitten äidinkielellä suoraan tapahtuvaa, niin kuin varsinaisen lahjan käyttö on, tai sitten kielien selitystä, niin siihen liittyy tämä lohdutuksen puoli, joka hyvin usein on syy-yhteydessä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen, eli siihen asiaan, että kun täydellisyys alkaa, niin silloin vajaa lakkaa. Mehän tarvitsemme nimenomaan lohdutusta siitä syystä tällä matkalla, että me huomaamme aika ajoittain puutteellisuutemme. Meitä painaa meidän vajavuuksiemme taakka. Ja siitä syystä Jumalan hengen kautta tulevassa julistuksessa, erikoisesti profetiassa, siinä on tällainen lohdutuksen valtaisa sävy. Ihminen, joka on rakennettu ja hyvin lohdutettu, niin sitten sellainen voi ottaa vastaan kehoituksenkin. Eihän ihminen
joka on noin alamaissa, eikä ole sisäisesti millään tavalla vahvistunut, tai hän on murheen vallassa, eikä ole hyvin lohdutettu, niin mitäs se kehoituksista paljon paranee? Ei siitä lähde mitään. Siitä syystä Jumalan henki myöskin profeetallisen lahjan kautta toimii niin, että ensin rakennetaan, sitten lohdutetaan, sen jälkeen annetaan kehoituksia. Muuten on merkille pantavaa, että jos meidän kokouksissamme, niin kuin usein tapahtuu, tulee selkeitä hengen sanomia, puhutaan kielillä ja selitetään, tai että niitä tulee sitten ilman kieliä, niin niillä on merkillinen ominaisuus. Sangen usein ne tulevat yksilömuodossa, ja sitten kuitenkin on niin, että hyvin useat henkilöt ottavat sen itselleen. Ihmisen luontainen itsekkyys astuu tässä sitten näyttämölle ja etsii vahvoja todisteita, ettei vaan kukaan muu olisi sitä vienyt. Vaikkei kukaan yleensä sovita sanojaan tällä tavalla, niin kuitenkin huomaa ihmisten puheissa ja keskusteluissa, että ihminen ikään kuin kyttää tarkoin tätä aarretta, mikä hänelle tuli, ettei vaan kukaan sitä nyt omi joku toinen. Mutta käytännössä asia on niin, että olisi mieletöntä, jos minä ajattelisin puhuessani, että nyt on vain yksi ihminen, jollekka Jumala on tämän minun puheeni tarkoittanut. Vaikka kohta käytettäisiin tuollaista yksilömuotoa, niin se ei suinkaan merkitse sitä, etteikö se sopisi 100 ihmiseen, jos 1000 on paikalla. Ja tämä on täsmälleen myöskin tuollaisen yleisluontoisen profetoimisen tuntomerkki. Täällä oli toista viikkoa sitten erittäin selkeä hengen sanoma esillä, veli Paavo Joensuun esille tuomana. Ja sille löytyi varmaan monta kohdetta, mutta minunkin kohdallani tuli 2 aivan varmaa tapausta, jotka olivat saaneet henkilökohtaisen selvän vastauksen Jumalalta sen sanoman kautta. Eikä sitä voi käsittää niin, että he saivat puolikkaan kumpikin siitä, he saivat kumpikin koko sanoman. Ja vaikka olisi ollut vielä 50 sellaista, jotka olisivat sitä tarvinneet, niin kaikille se olisi tullut kokonaan. Onhan Jumalan sanakin tullut miljoonille kokonaan, eikä puolittain. Eri asia vain on, että kuinka kokonaisena olemme pystyneet sen sitten omaksumaan. Mutta tällä tavalla on tämän lahjan toiminta, se on erittäin laaja-alaista. Ja yleinen linja siis seurakunnassa profeetalliselle lahjalle onkin nimenomaan tämä laaja-alaisuus. Se tulee hengen kautta ja siitä voi joku saada sen kaiken, 10 muuta seurakunnan jäsentä voi saada sen kaiken, sitten voi löytyä 20, jotka löytävät siitä 50%, jotka ovat heidän tarpeisiinsa sopivia, sitten löytyy vielä suurempi joukko, jotka ottavat 4. ja tässä asiassa ei ole yhtään mitään ristiriitaa paitsi ihmisten päissä. Asiassa ei mitään ole. Jumala vain toimii omalla erikoisella tavallaan näissä asioissa. Mutta sitten on tämä tärkeämpi puoli, joka meitä kiinnostaa, ei tärkeämpi, oikeastaan ehkäpä vähäisempi puoli ja varmalla myöskin vähäisempi puoli koko profeetallisen lahjan toiminnassa on henkilökohtainen johdatus. Niin varma henkilökohtainen johdatus, jota tietyissä asioissa voidaan saada ja on saatu, ja josta Raamattukin kertoo. Mutta se ei ole tämän lahjan päälinja. Voidaan mieluumminkin sanoa, että suoranainen henkilökohtainen johdatus jonkun tehtävänkin suhteen on sittenkin harvinaisuus mieluummin kuin sääntö puhuttaessa profetian lahjasta, mutta se on kuitenkin asia, joka on otettava huomioon, jota käytännössä koemme. Raamatussa on esimerkkejä tämän kaltaisesta aivan henkilökohtaisesta tiettyä ihmistä tai tiettyjä ihmisiä koskevasta profeetallisesta sanomasta. Apostolien tekojen 13. luvussa. Sen alussa on erittäin selkeä profeetallinen sanoma, jonka kaikki läsnäolijat selvästi tiesivät, kenelle se kuuluu. Luemme tämän luvun 3 ensimmäistä jaetta. Ja Antiokian seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia.
Barnabas ja Simeon, jota kutsuttiin Nigeriksi, ja Lukius, kyreneläinen, ja Manaen, 4. ruhtinas Herodeksen kasvin kumppani ja Saulus. Ja heidän toimittaessaan palvelusta Herralle ja paastotessaan Pyhä Henki sanoi: erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Silloin he paastosivat ja rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä ja laskivat heidät menemään. Tässä nyt on erittäin selkeä hengen ilmoitus, joka koski kahta miestä, Barnabasta ja Saulusta, ja koski myöskin toisaalta koko seurakuntaa. Sillä oli kysymys näiden kahden miehen lähtemisestä evankeliumia julistamaan, ja kysymys myöskin siitä, että seurakunnan piti päästää heidät tälle matkalle. Näitä jakeita katsoessamme me voimme yhtä hyvin käsittää nämä väärin kuin oikeinkin. Jos me käsitämme asian niin, että he saivat tässä yhteydessä kutsun lähetystyöhön, niin me olemme käsittäneet asian väärin. Teksti ei sano, että nämä miehet saivat tässä kutsun lähetystyöhön. Teksti sanoo, että Pyhä Henki ilmoitti, että hän on kutsunut nämä miehet. Ja se, mitä Pyhä Henki määräsi, oli heidän eroittamisensa tehtävään, johon heidät jo oli aiemmin kutsuttu. Ei siis voida olettaa, että joku henkilö, joka ei ole koskaan ollut evankeliumin työssä, jolla ei ole mitään kokemusta asiassa, ja jonka työstä ei ole nähtävissä mitään hedelmiä, yhtäkkiä saisi sellaisen sanoman jossakin, joko täällä tai muualla, että nyt sinun pitää lähteä Afrikkaan tai Aasiaan evankeliumin työhön. Eihän sellaista ihmistä kukaan voisi lähettää, mutta tämän Paavali ja Barnabaan kohdalla oli asia toisin, sillä he olivat tehneet siinä kaupungissa työtä. Heidät oli kutsuttu työhön aikaisemmin. Jos me luemme tätä samaa apostolien tekoja 11. luvusta, niin me heti havaitsemme, että kutsu heidän kohdallaan ja armoitus oli tullut aikaisemmin, ja nyt oli tullut sellainen aika, että Pyhä Henki kehoitti, että nämä miehet pitää eroittaa tähän tehtävään Jerusalemin seurakunnan korviin, ja he lähettivät Barnabaan Antiokiaan. Ja kun hän saapui sinne ja näki Jumalan armon, niin hän iloitsi ja kehoitti kaikkia vakaalla sydämellä pysymään Herrassa, sillä hän oli hyvä mies ja täynnä Pyhää Henkeä ja uskoa, ja Herralle lisääntyi paljon kansaa. Niin hän lähti Tarsoon etsimään Saulusta, ja kun hän oli hänet löytänyt, toi hän hänet Antiokiaan. Ja he vaikuttivat yhdessä kokonaisen vuoden seurakunnassa. Ja niitä oli paljon, jotka saivat heiltä opetusta, ja Antiokiassa ruvettiin opetuslapsia ensiksi nimittämään kristityiksi. Tällainen tausta oli näillä miehillä. Jumalan henki oli kutsunut heidät evankeliumin työhön. He olivat saarnanneet siinä kaupungissa kokonaisen vuoden yhdessä. Sitten kun hiljennyttiin Jumalan edessä rukouksessa ja paastossa, niin henki sanoi, että nämä miehet, jotka minä olen kutsunut, eroittakaa te nyt heidät tähän työhön. Tämä on täysin selvää. Nyt ei siis Pyhä Henki koskaan anna sellaista johdatusta ihmiselle, että ihmisen, jota ei ole millään tavalla testattu, jota ei ole millään tavalla koeteltu, ja jonka toiminnan tulokset eivät ole millään tavalla ole nähtävissä, että hänen pitäisi nyt tässä paikassa lähettää tai mennä johonkin maailman ääriin tekemään lähetystyötä tai yleensäkään tehdä jotakin sellaista erikoista. Sen tähden ei kenenkään ihmisen pidä etsiä Jumalan johdatusta siinä mielessä profetian kautta, että minä saisin profetian kautta kutsun Jumalan valtakunnan työhön. Kutsu tulee henkilökohtaisesti. Ja tämän kutsun antaja on itse iankaikkinen Jumala, ja hän antaa myöskin sitten ihmisille tehtävään tarvittavan kyvyn, ja tämä kyky tulee näkyviin toiminnassa. Tämä on erittäin selvä raamatullinen linja, joka tässäkin ilmenee. Nyt me huomaamme siis, että tämä Pyhän Hengen kautta Antiokian seurakunnassa, ensimmäisessä lähetysseurakunnassa saatu sanoma, joka koski
Paavalin ja Barnabaan lähtöä lähetystyöhön, niin se vahvisti näiden miesten jo aikaisemmin saaman kutsun, ja myöskin tämän kutsun vahvistuksena oli heidän toimintansa, vuoden mittainen toimintansa siinä seurakunnassa, jonka kautta monet saivat opetusta ja monet tulivat rakennetuiksi. Voidaan siis sanoa, että mitä tulee Jumalan johdatukseen, jota sangen usein etsitään juuri profetian kautta, että saisi jonkinlaisen kutsun, niin voidaan saada vahvistus. Se on totta, että tällaisen sanoman kautta voidaan saada vahvistus sille kutsulle, joka jo on olemassa. Minulla on itselläni kokemus tästä asiasta vuodelta 1948. Tulin uskoon vuoden ensimmäisellä viikolla omassa kamarissani raamattua lukiessani, ja silloin, kun uudesti synnyin pöytäni ääressä, istuessani ja lukiessani raamattua, minä sain ilmoituksen henkeeni vain varmuuden siitä, että minun pitää lähteä Afrikkaan julistamaan evankeliumia sillä samalla istumisella. Olin tietenkin varovainen enkä puhunut siitä heti kenellekään mitään, koska en tiennyt, mitä sopii puhua ja mistä pitää olla hiljaa. Meni pari viikkoa ja ihmettelin tätä asiaa mielessäni. Oli rukouskokous. Siellä oli uskovia ehkä 20 henkeä ja mukana oli Maija Kaakkurivaara, sairaanhoitaja, joka sitten lähti evankeliumin työhön ja oli elämänsä viimeiset vuosikymmenet evankelistakodin johtajattarena. Kun kävimme rukoukseen, niin hän alkoi puhua kielillä ja sanoi: "Nosta katseesi, vainiot ovat vaalenneet leikattaviksi, minä lähetän sinut kaukaiseen maahan julistamaan evankeliumia." Minä tiesin, että se oli minulle, mutta varoin visusti sanomasta kenellekään, että se ilmoitus oli vahvistus vain siihen, minkä minä olin tiennyt jo 2 viikkoa hengessäni. Mutta en puhunut kenellekään mitään, en sille sanoman esittäjälle enempää kuin muillekaan. Nyt on nimittäin niin, että tämän kaltaisetkin asiat ja vahvistukset saattavat helposti pilaantua, jos joku siitä kohta lähtisi ja sanoisi, että minä olen lähetyssaarnaaja. Ja Jumala on minut valinnut sellaiseen virkaan ja tästä sitä nyt lähdetään. Kaikilla asioilla on aikansa taivaan alla. Ja se, mitä hän sanoi siellä syrjäkylässä pienessä mökissä vuonna 1948, se on toteutunut. Se ihminen puhui siis Jumalan hengessä. Minä tosin olin vakuuttunut, ehkä toisetkin epäilivät ja arvelivat, että kehenkä tämä sopii, mutta minuun se kuitenkin sopi, eikä muita ole lähtenytkään. Sen tähden, jos hengessäsi on jotakin tällaista, niin kehoittaisin sinua olemaan hiljaa. Suulaus on yksi meidän suurimpia vaikeuksiamme silloin, kun on kysymys Jumalan salaisuuksista. Tämän kaltaisista henkilökohtaisista salaisuuksista, jotka odottavat aikaansa ja toteutuvat omalla painollaan. Kaikki Jumalasta kotoisin oleva johdatus on luonteeltaan sellaista, että se ei tarvitse ihmistukea. Eikä sitä varten tarvitse etsiä ihmisiä ensinkään pönkittämään sitä. Sillä jos Jumala pönkittää jotakin, niin on yksi lysti, joko ihmiset ovat myötä tai vastaan. Sillä nekin, jotka ovat vastaan, ne tulevat samaan mieleen jossain vaiheessa. On täysin selvää, että kun iankaikkinen Jumala hengen kautta ohjaa maailman laajuista työtään, ja jos hän on päättänyt, että hän johdattaa sinut johonkin tehtävään, niin mikä Jumala hän sitten on, ellei hän sitä toteuta? On vain muistettava matkan varrella, että ei kestä koetusta se, joka itse itseänsä suosittelee, vaan se, jota Jumala suosittelee. Hän pitää huolen varmasti, että kaikki se, mikä hänestä on, se toteutuu. Muuten mielenkiintoista oli sitten jälkeenpäin havaita tämän henkilön, joka nyt on jo Herran luo muuttanut, Maija Kaakkurivaaran elämässä merkillisiä asioita. Ei ollut kulunut kuin 2 vuotta tuosta tammikuisesta illasta,
Ei sitäkään aikaa, kun hänessä löytyi parantumaton syöpä. Ja me tietenkin ajattelimme, että hänet pian haudataan. Lienee ollut vuosi 50 messuhallissa Helsingissä. Liekö ollut sama viikko, kun Martti Martikainen löysi Kristuksen tai Kristus hänet samassa hallissa. Siellä oli amerikkalainen saarnaaja William Branham. Hän kutsui 10 ihmistä eteensä 7000 hengen kuulijakunnasta. Maija Kaakkurivaara oli yksi. Puhujalle täysin tuntematon ihminen. Mies vilkaisi käteensä, sanoi, että sinä olet Jumalan palvelijatar ja sinussa on syöpä. Mutta Jumala parantaa sinut. Siinä paikassa Maija Kaakkurivaara parani ja eli vuosikymmeniä ja täytti sen tehtävän, minkä Jumala oli hänelle antanut. Tämä mies puhui erittäin hiljaisella äänellä. Hän ei juuri käyttänyt ääntään lainkaan. Ei ollut mikään kummallinen saarnamies. Ellei hänellä ollut veli Baxter mukanaan loistava saarnaaja, niin olisivat olleet saarnojen puoleen vallankehnoja kokouksia. Mutta niissä kokouksissa tapahtui sellaisia asioita ja sellaisella tavalla, joka on poikkeuksellista. No niin, tämä vain sellaisena huomautuksena. Jumala tekee ihmeitä ilman määrää, mutta hän ei ole komennettavissa. Hänellä on omat erikoiset aikansa ja omat erikoiset ilmoitustapansa. Nyt näissä hengen sanomien asioissa tulee helposti myöskin ristiriitoja. Jos me apostolien tekoja seuraamme, niin Paavalilla oli hengessä tietoa, mitä hänelle tulee tapahtumaan. Apostolien tekojen 20. luku, jakeesta 22 eteenpäin, hän sanoo näin. Ja katso, minä matkustan sidottuna hengessä Jerusalemiin, enkä tiedä, mikä minua siellä kohtaa. Sen vain tiedän, että Pyhä Henki jokaisessa kaupungissa todistaa minulle ja sanoo, että kahleet ja ahdistukset minua odottavat. Ei minä kuitenkaan pidä henkeäni itselleni minkään arvoisena, kunhan vain täytän juoksun ja sen viran, jonka minä Herralta Jeesukselta olen saanut Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Tässä hän kertoo, kuinka Pyhä Henki oli aina hänelle todisti, että häntä odottaa kahleet. Ja hän oli kulkemassa kohti Jerusalemia. Mutta kaikki eivät olleet yhtä mieltä tässä asiassa. Onhan täysin selvää, että jos sellainen suosittu saarnamies kuin Paavali tällaisia asioita hengen kautta oli kuullut, ja hän sanoi, että hän tietää, että hän on kulkemassa nyt tällaista kohtaloa kohti, että häntä odottaa kahleita. Niin inhimillinen mieli nousi uskovissa, ja se on melko yleistä, että ihminen panee hengen lahjojen tiliin omat inhimilliset mielipiteensä. Ja niin kävi Paavalinkin kohdalla. Sillä seuraavassa luvussa 21, ja jakeessa 4 sanotaan jo näin. Ja tavattuamme opetuslapset me viivyimme siellä 7 päivää, ja hengen vaikutuksesta he varoittivat Paavalia menemästä Jerusalemiin. Tässä nyt selvästi nähdään, että hengen kautta he näkivät, että nyt tämä mies menee vaaroihin ja varoittivat, että täällä hyvä mies mene. Niinhän Pietarikin teki Jeesukselle, kun kuuli, että Jeesus ristiin naulitaan, että se älköön silloin tapahtuko. Jos tarkoin ajattelemme tätä tilannetta, mikä siinä oli, niin tämä oli syvästi inhimillistä. Mutta jumalallista se ei ollut, vaikka he hengen kautta ilmoittivat, niin siihen tuli voimakas inhimillinen mielipide. He varoittivat, älä hyvä mies, mene sinne. Ja kuitenkin se oli Jumalan tahto mennä sinne. Mutta sitten tuli toinen profeetta. Kun ensimmäiset olivat varoittaneet, niin sitten tuli sellainen mies, jota ei sääli sotkenut, inhimillinen sääli. Säälihän on hyvä asia, mutta jos se on sellaista sääliä, että se estää Jumalan tahdon toteutumisen, niin se ei ole jumalallista. Jakeessa 20 ja 11 sanotaan näin, samaa lukua. Siellä me viivyimme useita päiviä, niin tuli sinne Juudeasta eräs profeetta nimeltä Agabus. Ja tultuaan meidän luoksemme hän otti Paavalin vyön, sitoi sillä jalkansa ja kätensä ja lausui, näin sanoo Pyhä Henki. Sen miehen, jonka vyö tämä on, juutalaiset näin sitovat Jerusalemissa ja antavat pakanai käsiin. Ei mitään varoituksia.
Ei minkäänlaisia varoituksia, täällä hyvä mies menee. Hän ilmoitti vain, että näin tulee käymään. Yksinkertainen ja selvä sanoma Jumalalta, mitä tulee tapahtumaan, ja siihen ei sotkeutunut mitään sen kaltaisia inhimillisiä piirteitä, jotka niin usein tekevät hengen sanomista vajavaisia. Mutta kun Agabus tällä tavalla profetoi, niin jo lääkäri Luukkaankin sydän heltyi ja hänkin meni siihen sääliin. Sillä 12 jakeessa sanotaan, mitä sitten sanovat toiset, Luukas ja kumppanit. Kun sen kuulimme, pyysimme sekä me että ne, jotka siellä asuvat, ettei hän menisi Jerusalemiin. Tämän kaltaisia ristiriitoja syntyy hengestä syntyneiden ja pyhällä hengellä täyttyneiden ihmisten keskuudessa, kun on kysymys Jumalan johdatuksesta, joka Paavalin tapauksessa oli erittäin selvä, ja jonka Agabus sanoi selvästi, että näin tulee tapahtumaan, niin hyväsydämiset ihmiset sotkivat inhimillisen säälin, ja lääkäri Luukaskin ehkäpä alan ammattilaisenakin oli tottunut kaikkia kärsimyksiä lieventämään, niin ajatteli, että nyt pitää panna kyllä esimiehelle pysty eteen ja säästää se kaikilta vaivoilta. Kun hän sanoi, että kun sen kuulimme, pyysimme sekä me että ne, jotka siellä asuvat, ettei hän menisi Jerusalemiin. Vaikka juuri Agabus oli sanonut, että näin sanoo pyhä henki, niin silloin rupesi lääkäri Luukas kumppaneineen vähän muuttelemaan pyhän hengen johdatusta. Mutta Paavali, jolla oli tieto Jumalan tahdosta, niin hänestä sanotaan näin sen jälkeen, jos luemme eteenpäin, kuinka hän ratkaisi tämän asian. Silloin Paavali vastasi ja sanoi, mitä te teette, kun itkette ja särjette minun sydäntäni, sillä minä olen valmis, en ainoastaan käymään sidottavaksi, vaan myöskin kuolemaan Jerusalemissa Herran Jeesuksen nimen tähden. Ja kun hän ei taipunut, niin me rauhoitumme ja sanoimme, tapahtukoon Herran tahto. Tämän kaltainen lujuus, joka tässä apostolissa oli, kun hän tiesi Herran tahdon, niin se aiheutti sen, että uskovat rauhoittuivat. Kaikki eivät nimittäin kestä kovien asioiden edessä, vaan menevät ulalle niin kuin sanotaan, ja silloin voi käydä niin, että sitten pannaan hengen tiliin kaikkia yhtä ja toista, joka ei sinne kuuluisi ollenkaan. Ja tästä syystä näiden asioiden tiimoilta myöskin meidän keskuudessamme joudutaan tietyn kaltaisiin ristiriitatilanteisiin aika ajoittain. Mutta Jumala on antava meille armoa kaikkeen. Tarvitaan siis lujuutta. Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden hengen. Ja tämä raittius on, niin kuin olen aiemmin huomauttanut, tyyni ja tasapainoinen mieli, järjestys ja itsekuri. Apostoli Paavalilla näytti tämä hengen elämän huippulukema raittius olevan erittäin tuollaisessa hallitsevassa asemassa, ja sen tähden hän selvisi kaikista vihollisen juonista ja myöskin seuralaistensa ja uskon ystäviensä säälin tunteiden aiheuttamista vaaroista. Me luemme vielä joitakin Raamatun paikkoja, koskapa tämä, mitä on kirjoitettu apostolien teoissa, se aivan selvästi meille todistaa, että nämä asiat eivät ole niin yksiselitteisiä, eikä pidä ottaa hengen sanomia niin vain tosta suoralta kädeltä, varsinkaan jos niitä pyritään esittämään paikoissa, missä ei ole yhtään asiantuntijaa, joka osaisi niitä tai pystyisi niitä arvostelemaan. Se voi olla erittäin vaarallista. Täällä Sanalaskujen kirjan 8 ja jakeessa 20-21 sanotaan, minä vailla vanhurskauden polkua oikeuden teitten keskikohtaa antaakseni niille, jotka minua rakastavat, pysyvän perinnön ja täyttääkseni heidän aarrekammionsa. Nämä ovat Herran sanat. Ja siinä on sellainen ilmoitus, että on olemassa vanhurskauden teitten keskikohta. Ja tämän kaltainen keskikohta on myöskin puhuttaessa profeetallisesta hengestä ja profetoimisen lahjoista. Ja ohje tämän keskitien kulkemiseen löytyy ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä, sen 5. luvussa, 19 jakeesta eteenpäin.
Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksuko, mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se, mikä hyvää on. Tässä on nyt se ohje sitten. Tämä on se keskikohta. On erittäin miellyttävä asia, että on sellainen kuin profeetallinen henki ja profetoimisen lahja. Sillä meidän henkessämme on jonkinlainen sellainen kammio, joka ei oikein millään muulla tavalla tule tyydytettyä kuin profetoimalla. Ja siitä syystä on olemassa tämän kaltainen toiminnan alue kuin profetoiminen. Tapahtukoonpa se sitten saarnan yhteydessä tai siitä erillisenä. Niin jotakin ihmisessä on sellaista, vaikka sama asia puhuttaisiin ja siitä sitten puuttuu profeetallinen henki, niin se ei niin kuin mene perille siihen kohtaan, mutta sitten kun tulee ikään kuin uusi liitäntä, ne jotka ovat selvillä tästä asiasta tietävät mitä se on. Voidaan puhua tavallisia tiedon sanoja, sitten yhtäkkiä tulee niin kuin uusi liitäntä, uusi voimavirta ja sitten se alkaa. Ne, jotka ovat erittäin mieltyneet profeetalliseen henkeen, luulevatkin, että se on ainoa saarnatapa, joka on hyväksyttävä. Mutta sekin on yksipuolisuutta. Onhan nimittäin ihmisiä, joihin se ei tehoa ollenkaan. Tai tehoaa erittäin heikosti. Koska me olemme niin erilaisia. Kuitenkin ohje on tämä, älkää sammuttako. Jos nimittäin on ollut hyvin paljon virheitä näissä asioissa, niin voi käydä niin kuin laajoilla alueilla Luoheimon keskuudessa kävi vuosikymmeniä sitten niihin aikoihin, kun minäkin menin Afrikkaan ensimmäisen kerran. Sinne oli tullut eräs kanadalainen saarnaajaveli Keller, joka saarnasi, ei ainoastaan saarnannut, mutta koki Jumalan voimaa. 3000 ihmistä täyttyi pyhällä hengellä Luolaaksossa. Mutta kun siellä ei ollut sanan opetusta, niin ne menivät niin kuin aina karismaattisissa liikkeissä, varsinkin oppimattomien ihmisten keskuudessa, ellei ole sananopettajia, niin ne menivät niin paljon pieleen, että sitten tuli viisaampia sen jälkeen ja ne kielsivät kokonaan kielillä puhumisen. Ja oli kysymys helluntalaisten työstä. Mikään muu ei kai auttanut. Nyt siinä tapauksessa sammutettiin kokonaan koko tuli, kun se alkoi liian paljon riehumaan ja sitä ei kukaan pystynyt pitämään aisoissa, niin ne sammuttivat sen ja se sammuminen oli sellainen, että se kesti vuosikausia. Ihmiset pysyivät uskossa, mutta hengen toiminta ja kielillä puhuminen sammutettiin. Ja tietenkin on myöskin niin, että jos on jotakin silmiin pistävää virhettä näiden lahjojen käytössä, niin kuin joskus saattaa olla sellaisia omituisia äänenpainoja ja kaikenlaista piipitystä ja uikutusta ja monenlaista tärinää, niin helposti myöskin sitten ihmiset, jotka ovat toisen tyyppisiä, niin alkavat halveksia näitä lahjoja kokonaan. Mutta nyt on otettava huomioon, että lahjat sinänsä ovat jumalallisia, mutta välineet, jotka niitä käyttävät, ovat maallisia. Ja jos on jotakin sairaaloista ihmisen sielussa, niin silloin on räminää enemmän kuin asiaa. Niin kuin olen aiemminkin sanonut, minä olin pikkupoika, kun hankin itselleni His Master's Voice gramofonin, sellaisen veivattavan gramofonin. Nimihän merkitsee hänen mestarinsa ääni, His Master's Voice. Sitten hankin Benjamin Ziglin ja Tino Rossin levyjä. Ne olivat kuuluisia laulajia. Mutta siinä oli mikrofoni niin huonossa kunnossa, ehkä neulakin, että ei sieltä paljon mestarien ääntä kuulunut, rahinaa vain kuului pääasiassa. Ja jälkeenpäin, kun tuli näihin helluntai-kuvioihin, niin minä löysin sellaisia hänen mestarinsa ääniä, joissa rahina voitti sanoman. Mutta se ei suinkaan johtunut mestareista. Mestarithan ovat mestareita ja meidän mestarimme erikoisesti on maailmankaikkeuden Herra ja organisaattori. Mutta näissä ajan astioissa, joiden kautta toiminta tapahtuu, niissä voi olla niin paljon esteitä, että maallinen rahina voittaa mestarin äänen. Siitä syystä on aina sellainen vaara olemassa, että halveksitaan profetoimista, mutta lahja sinänsä on jumalallinen. Ja sitä ei sovi halveksia, mutta koetella pitää kaikki.
Ja jopa sanotaan ensimmäisen korintolaiskirjeen 14 ja 29, tuo tuttu ohje, jota meidän tulee noudattaa. Eri asia on sitten, kuinka sitä käytännössä noudatetaan ja mikä on viisasta, niin siihen minä en nyt puutu tässä yhteydessä. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 14 ja 29. Profeetoista saakoot 2 tai 3 puhua ja muut arvostelkoot. Kun yleensä sanotaan, että ei saa arvostella. Ei tietenkään ihmisiä, mutta sanomia. Miksei ihmisiäkin, ja siinä mielessä, että jos he tekevät virheitä, niin vaikea sitä on aina eroittaa ihmistä ja hänen virhettään, mutta joka tapauksessa on selvästi sanottu muut arvostelkoot. Tietenkin kaikki ne, jotka kykenevät siihen. Tällä ei ole sanottu ensinkään, että lahjan omistajat vain sitten olisivat kykeneviä. Niitä on paljon muitakin, jotka kykenevät, joka ei kuulu tämän esityksen piiriin. Kuitenkin on meidän etuoikeutemme ja velvollisuutemme on arvostella. Tutkia, koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvä. Tämä pitää paikkansa profeetallisten lahjojen käyttäjiin, kaikkiin saarnaajiin. Ikiseen julkisesti toimivaan ihmiseen pitää soveltaa tätä, koetelkaa kaikki. Kaikki siis, mitä täältä lavalta tulee, niin kaikki se on tämän lain alaista. Kukaan tänne astuva ei saa vaatia, että minun sanomieni ja toimintaani ei saa arvostella. Olisi nimittäin erittäin hullua, jos sanottaisiin, että ei saa arvostella. Se olisi samaa kuin sanoisi, että silmät kiinni ja suu auki. Mistä tiedät, vaikka ensimmäinen ohikulkija työntäisi sammakon suuhusi. Siitä syystä on tehty tällaisia varovaisuustoimenpiteitä. Tietenkin on eri asia, että jos me alamme koetella näitä asioita ja sanomme mielipiteemme, niin siitä ei aina tiedä, kuinka siinä käy. Noin 20 vuotta sitten syntyi Suomessa profeettaliike, joka kulki nimellä Oulun profetiat. Ja olen vakuuttunut, että ihmisiä suuret joukot heräsivät niiden profetioiden vaikutuksesta. Ilmeisesti tuli ihmisiä uskoonkin, koska ne varoittivat tulevista tuomioista ja Suomen kauheasta kohtalosta, joka ei tosin vieläkään ole tullut. Mutta kun Jumala toimii huolimatta meidän vajavuuksistamme, niin Jumala toimi silläkin tavalla. Sitten he alkoivat painattaa näitä profeetallisia sanomia ja lähettivät niitä ympäri maata. Ja joku lähetti minullekin aikamoisen nipun niitä. Ensimmäisellä lehdellä luettiin, että jos joku arvostelee näitä sanomia, niin Jumala lyö sitä ihmistä. Minä olin lukenut Raamatusta, että 2 tai 3 profetoikoot ja muut arvostelkoot. Otin asiakseni kirjoittaa, että te sanotte tällä tavalla ja Raamattu sanoo tällä tavalla. Sain erittäin kiukkuisen vastauksen, joka oli kyllä täysin totta, ettei teiltä ole kukaan mitään kysynyt. He olivat oikeassa, mutta minäkin olin oikeassa. Ja kuitenkin kävi niin, että se liike sammui kokonaan tämän vinosuuntauksen tähden omaa mahdottomuuteensa, ja se on hautautunut kunniattomasti monien uskonnollisten liikkeiden hautajaisissa, niin kuin monet muutkin liikkeet. Minä vielä Jumalan armosta tänään julistan evankeliumia, vaikkei minulta kukaan ollut mitään kysynytkään. Me näemme siis, että näiden raamatullisten linjojen seuraaminen voi kyllä aiheuttaa sen, että me joudumme tietynlaatuiseen ristiriitaan. Pieni vinosuuntaus, jos se on tänään, jos suora tie menee tästä, niin jos se on 2 senttiä tänään, kuinka paljon se on 20 vuoden kuluttua, varsinkin jos on nopeutta? Se on kokonaan eri planeetalla. Siitä syystä nämä raamatulliset ohjeet ovat erittäin tärkeitä. Me siis pidämme sen, mikä on hyvää. Ja kiitämme Jumalaa, että on tällainen valtatekijä kuin Jumalan pyhä henki, jonka kautta me voimme saada vahvistusta omassa henkilökohtaisessa elämässämme jumalalliselle johdatukselle. Ja me voimme myöskin täällä jatkuvasti yhdessä kokoontuessamme kokea rakentumista, lohdutusta ja saada myöskin kehoituksia hengen kautta. Ja me rukoilemme Jumalaa, että profeetallisen hengen voima meidän keskuudessamme vahvistuisi, moninkertaistuisi. Ja me saisimme elää todellista elämää pyhässä hengessä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimen kunniaksi. Aamen.